nyt semmoinen perinteinen kuvaveisto, ja siinä mielessä, kun kuvaveistoa niin kun ajatellaan, niin mä oon enemmän ehkä semmoinen niin kun konsepti edellä tyyppi. Kuvanveisto ristää silleen tavallaan kaikkien taiteenlajien kanssa. On installaatio, on videoinstallaatio esimerkiksi. Tilallisuus on oikeastaan niin kuin kaiken ytimessä. Ja mulle myös materiaalisuus, se, että asioita voi koskea, koskettaa. Ne tulee fyysisesti ihmisten lähelle, ne on siellä, missä tapahtuu. Se on niin kuin pinta ja käsi. Mä käytän todella paljon kierrätysmateriaalia. Oikeastaan kaikki materiaali nykyään, mitä käytän, niin se on kierrätettyä. Se tulee haalittua milloin mistäkin. Roskalavoilta, vaihtopisteiltä, kierrätyskeskuksista, kavereitten nurkista, lahjoituksina. Semmoinen maailman kommentointi on ehkä kuvataiteen ydinkysymyksiä. Tämä prosessi on alun perin lähtenyt liikkeelle semmoista monimutkaista suhteesta, mikä ihmisillä on materiaa ja esineisiin ja tavaroihin. Monesti menee vaan työhuoneelle ja näkee kaikki ne asiat siinä ympärillään ja miettii, että miksi meidän maailmassa on tämmöisiä materiaaleja. Itse saan takaisin työstä semmoisen merkityksellisyyden tunteen, merkityksellisyyden kokemuksen. Voi tuottaa jotain, joka on visuaalisesti tai muiden aistien kautta stimuloivaa, ja se saa ihmiset niinku lähestymään semmoisia aiheita, mitkä on itselle tärkeitä. Monet asiat tässä koulussa on tukenut sitä heittäytymistä. Siinä on edetty tosiaan niin kuin silleen pelotta, koska Kuvataiden Akatemia on niin kuin ympäristönä todella hyvä kasvualusta taiteilijalle. Hedelmällinen ympäristö monennäköisen ajatuksien ja asioiden kasvaa. Ei ole ketään yhtä ihmistä, joka voisi hakea akatemiaan. Intohimo riittää pitkälle ja halu haastaa itsensä. Maisteriopinnot on todella vapaita. Siellä voi tavallaan niin kuin lähteä metsästämään niitä omia intohimojaan. Kukaan ei painosta mihinkään suuntaan. Jokainen päivä on erilainen. Jokainen idea on polku jonnekin.